Mut joo. Onko nyt illan loppuhuipennus 35 kilsaa realistisella yrkällä? Kuuluukohan mun syöminen paljon tonne mikkiin? En mä ainakaan kuule. Jos se mä kuulen, niin ei kuule katsojatkaan. Sitten mennään. Joo. Iltasatu. Iltasadun paikka. Mä en oo ikinä nähnyt vilaustakaan koko pätkästä. Etkä varmaan sääkään. En oo kyllä. Joku vois kaivaa meille joku tavoite ajaa, jos joku on ajanut, että mitä tänne on ajettu. Kuuluu jostain syystä, että se hiljaa sun mikki. No niin, nyt pitäis kuulua paremmin. Joo, nyt on kunnossa. Joo. Sitten vaan. Se on hanalla päätyy nyt vähän pois. Hyvä. Taas kääntyy vähän. No sun isot hanat yllyttää muahan liikaa. Sitten pienellä hanalla tänne vasempaan, kato vähän. Joo. Ja sitten pois vähän enemmän tähän. En tiedä yhtään mitä tulee. Mene hanalla vaan. Hyvä. Tähän vähän pois. Joo, sit aukeaa siitä hanaa vaan. Hyvä. Sitten vaan. Menee pitkään kanssa pois. Nyt lähtee nyt asenta. Ja kääntyy alta pois vielä. Ja se ei kauaa kestänyt. Ei homma ei loppunut mitään, vielä mihinkään kuin. Ei ollut puita eikä mitään, tosi hyvä. Sitten vaan iso hanaa. Ja tuolta lähtee oikeeta. Jatkuu samalla lailla vaan. Sit lähtee vasenta tähän vähän pois. Ja kääntyy lisää. Ei käänny. En tiedä yhtään mihin lähtee. Oltava aukko. Oikeelle. Yleisö oli hyvin piirossa tuolla. Niin oli. Paikka ois voinut sitten toimia. Vaan iso hanaa. Ei joo, iso hana! Mä katsoin, että menee suoraan. Mä oisin mennyt kyllä täysin suoraan. Ehkä on parempi, että mä oon vaan hiljaa ja mä nautiskelen tästä kyyhystä. Elää nytte, ku... Sä pysyt paremmin tiellä, kun mä sanon mitään. Ei. Koska kyllä mä tarvin sun tukea. Jos sä sanot vasen, niin mäkin uskon, että se on vasen paljon helpommin. No sen mä voin aina sanoa. Sano oikeetkin, sit on... Oikeelle kääntyy vähän enemmän. Ja sit aukee siitä. Sitten päästä vasenta. Ei meinaa mitään. Liipi meinas. No liippiä pitää ollakin. Joo, sitten jatkuu oikeeta. Ei oo paha. Hyvä. Päästä lähtee vasenta. Kääntyy enemmän. Kääntyy. Pidät vaan uskee, vielä kääntyy. Ihan törkeästi. Sitten risteys vasen. Lähtee oikeeta päästä. Pitkä on. Jatkuu vielä. Ja sitten suoran päästä vasenta. Anna mennä vaan. Sitten kääntyy lopussa. Lopussa kääntyy. Hyvä. Johanaa. Ei ollu ees yleisöä. Ja tää kääntyy taas. Hyvä. Anala vaan täällä oikeeta. Kääntyy vähän samanlainen. Kääntyy lisää. Hyvä. Muuttu paljon teknisemmäksi tää tieto risteyksen jälkeen. Ja sitten oikeeta taas päästä, voi leikata. Siitä vaan, iso leikkaus, pidä sisällä. Hanaa vaan, ja sitten vasenta, ei meinaa mitään. Meinaatko? Lopussa kirraa, mutta ei paljon. Ja sitten taas kääntyy vähän lopussa. Hyvä, isolla hanalla vaan, hyvä. Päästä lähtee oikeeta, kirraa. Voi leikata. Pitkä on, jatkuu samanlaisena vaan. Ja sitten vasenta. Ei meinaa mitään. Lopussa kääntyy. Sinne vaan alla. Hyvä. Yli ja sitten oikeeta. Ja taas lähtee oikee yli. Ei pitäis kääntyä paljon, ei käänny. Kääntyy. My bad. Jostain vaan which way takas pätkälle. Täältä näin. Oikeeta. Ja sitten taas lähtee oikeeta tuolta. Kääntyy. Ja pitkään vasenta. Lopussa yli. Ja sitten vaan vasen jatkuu. Hyvällä yrkällä. Kääntyy vielä vasenta. Ja sumppaa. Ei meinaa mitään.
lähtee vasenta. Ei jotenkin luota näihin mutkiin, ne aina kirraa tällä lopussa. Niin, ne kirraa kyllä. Tässä ei oo oikein sellaista hyvää luonnetta, tiedätkö, että sä skiit tästä. Ei, nyt taas kirraa. Lyhyt on, ja sit heti oikeeta. Pitäis mennä hanalla. Menee, oli lyhyt. Sit taas oikeeta. Leikkaa, kirra. Ja sitten jatkuu pitkää oikeeta, kirra. Ja roikkuu. Ja ei mennä mitään. Ja pitkää vasenta. Lopussa kirraa vähän. Ja sit aukee. Sinne vaan pitkää vasenta, nyt kirraa. Hyvä. Ai! Ja nyt oli mestaa, ei voinut mitään. Ei kyllä, ei voinut yhtään. Ei meillä ollut vauhtia paljon, mutta ihan alta koko tie. Jep. Mutta ei se mitään. Vielä ei ole tehty lompakkoon pahaa. Lompakolle tuhoja. Ei oo mitään. Sinne vaan pitkää oikeeta, jatkuu samalla lailla. Kirraa. Ja sumppaa. Heti mennys... vasenta. Hienosti menee heti oikeeta, jatka vaan. Isolla hanalla, anna mennä vaan. Anna soittaa. Ja pitkää vasenta. Kirraa. Aukko kirraa paljon. Ei meinaa mitään. Samalla hanalla vaan tielle siitä. Jatkuu oikeeta. Ja nyt lähtee nypyltä vasen. Kirraa lopussa, ota pois vähän. Ei tarvinnut ottaa pois. Hyvä, et ottanut. Ja hanaa vaan. Tää ei meinaa mitään. Eka nölli on toiselta. Mites tää? Sano nyt jotain! Ja sit vasentaan, anna mennä. En minä tiedä mitä sen takana on. Ja pitkä oikeeta, anna mennä vaan. Veikkauksia kehii. Jos ei tiedä, niin pitää arvata. Hyvin kirraa, siitä vaan hanoa. Ja sit lyhyt oikein, anna mennä, ei mennä mitään. Joo, ei mennä mitään. Nyt tulee ehkä vähän rytkyä, en tiedä. Risteys oikein jarrulle. Hyvä. Ait hyvä linja siitä. Leikkaa. Johanna. Nyt näyttää vetotieltä. Nyt on vetotie. Siitä ei, vaan ei yli hanalla. Ei nyt antaa soittaa. Nyt ollaan isolla tiellä. Sinne vaan. Mä menee nostamatta tämäkin. Lähtee vasemmalle. Ei tarvitse tehdä mitään. Päästä oikeita tähän vähän pois. Hyvä. Ja samalla hanalla vaan. Vitoinen tupaa. Anna soittaa vaan. Tää vase ei mennä mitään. Menee yli, mutta ei mennä mitään. Hyvä. Ei tapahdu mitään tästä. Kaasupohjassa. Kaasupohjassa vaan vähän kääntyy. Sidot tänne loppuun. Tänne kirraan. Ja sit siitä hanaa. Ja vasenta. Ja sinne niin. Ja tuolta oikealta yli. Hyvä. Ja sitten lähtee vasenta. Vähän pois. Hyvin. Tää iso tie on meidän juttu. Tää on meidän. Sä luet tätä tosi hyvin. Nyt! Sitten kaasu pois vaan, nyt vähän pois, vasemmalle lähtee. Hyvä. Ja oikeeta. Ja sitten heti vasenta jatkuu, pitkä vasen, anna mennä vaan, anna mennä vaan. Sitten pitkää oikeeta yli, ei tapahdu mitään. Hyvä. Ja sinne vaan kaasu pois päähän asti, tähän vähän pois. Tää kääntyy vähän, ei paljon, anna soittaa vaan. Pidä siellä. En tiedä yhtään mihin meet, kun oot ojassa, ja heti vasen. Hyvä. Sinne mä vaan yli. Linjaa. Ja oikeeta. Ja vasenta. Tää menee kaasupuolessa yli. Luotat vaan siihen. Ja kaasupuolessa yli tää vasen. Kääntyy vähän vasenta. Ja tuolta lähtee oikeeta. Anna mennä vaan. Ja sit lyhyt oikee ja sit tuot tulee vasen. Tää on pitkä vasen. Saattaa kääntyä. Tää kääntyy vähän. Ota pois. Ja sit hanaa. Ja taas oikeeta. Ei tarvitse tehdä mitään. Kaasupuolessa. Kaasupuolessa pitkää vasenta. Lopussa kirraa. Tänne vähän pois. Hyvä. Ja aukee siitä yli, aukee yli, lähtee oikealle. Hyvä, oikee yli. Sinne vaan. Sitten pitkää vasenta kaasu pois. Ja nypy yli keskeltä ja lähtee oikealle. Hyvä. Ja sinne vaan. Ei tarvitse tehdä mitään tähän. Kyllä mä otan pois, kun on risteys. Joo, risteys, risteys. Itse kun ei toimi tuo jarru kunnolla. Nätisti tuli. Voimme just sen verran mitä piti. Se oli hyvä hei, tuo iso osuus meille. Joo, ja sit siitä suoraan yli. Mitähän nyt? No joo. Ei sinne vaan. Oikeeta tähän pois, nyt lähtee. Hyvä hyppy, tai ei ollut hyppy nosto. Viito. Joo. Sinne vaan, kaasu poissa. Nyt on ihan kysymysmerkki kyllä. Oikeelle menee kaasu poissa. Kaasu poissa vaan.
Ja oikeeta, anna mennä vaan, ei meinaa mitään. Päästä lähtee oikeeta. En tiedä vielä, anna mennä vaan. Vähän pois lopussa, kirraa loppu. Ja hanaa vaan. Taas on isoa tietä, sinne vaan. Nyt kirraa. Yleisö ei paljasti. Kirraukset. Jep. Puolivälistä pätkää. Joo, pitkää vasenta vaan, soittaa. Ja sit sinne vaan. Iso hana. Ei tarvitse nyt mitään. Nyt on runkipaikan näköinen pois. Tähän pois. Lopussa kirraa vielä, kirraa vielä. Hyvä. Ehti risteys tulee vaseen. Loivaristeys, anna mennä vauhdilla vaan. Oh, se oli tossa. Mennä vaan. Joo, ei mitään. Joo. Ja sinne vaan, kääntyy vielä vähän lisää. Ja sitten vähän kirraa, ei mennä mitään. Mä aloin vastaheittoa steppailemaan siinä, mutta sit mä katsoin, että mihin mä sä oikein tee sen vastaheiton. Koska ei tullu mitään. Sinne vaan, iso kovaa. Ei tarvitse mitään. Joo. Ei tarvitse mitään. Risteys jarru. Nyt oli niin myöhässä merkit, ei voi mitään. Joo, järjestäjän vika. Järjestäjän vika oli vähän valoja tauhuun. Täällä leikitään harrastajien hengellä tämmöselle. Joo, ei ollut kyllä 100 metriä ennen ennakko. Ei millään. Ennakkomerkkikin ihan liian myös. Sitten vasenta siitä. Mennään jututtaa sitä järjestäjää tän jälkeen. Joo. Ei tämmönen peli ei vetele yhteen. Onneksi selvitti. Jep, ei mitään, ladakin on ehjä ja lompakko kiittää. Joo, sit sitä oikeelle vaan. Anna, leikkaa vaan näistä. Aina vaan pyörää sisään näissä isolla tiellä, siellä ei ole mitään. Sinne vaan oikeeta. Kallin tietotoimisto. Vasenta. Sinne vaan sumppuun, mutta anna soittaa, eikä mitään. Sinne vaan. Ja sitten vaan nyt mennä suoraan. Suoraan ei mennä mitään. Ja sit oikeeta lähtee, ei käänny, anna mennä. Näyttipä pahemmalta mitä oli. Niin näytti, tuolta oikee, tää kääntyy. Ja kapea on kapea, mutta ei haittaa. Ja sinne vaan isohana. Ja sitten vasenta, tulee taas risteys, mutta tää ei oo 90, Siitä kierrät vaan paali ja loi vaan, hyvä. Erittäin hyvä. Ja sitten hanaa vaan sinne. Mä en ehdi kattoo noita, että onko se 90 vai ei. Ja sitten vaan hanaa yli. Joo, ei mennä, tää menee ihan kaas pois, se voi joutua liimaan, ei tarvii. Nyt kirraa lopussa, hyvin haistoit. Ja sinne vaan yli. Mä haistan se siitä, että sä lupaat kaasupohjaisesta suoritukseni. Vähän pois aina, sit suoraan yli, vähän vasen laita, just siitä. Ja pitkää oikeeta. Tänne vähän pois, hyvä. Kääntyy, mutta on alhaalla, hyvä. Ja sit taas lähtee oikeeta, jatkuu oikealle vaan, samanlaisena, ei tarvitse mitään. Rähä ei tarvitse mitään. Hyvä. Ja sitten täältä tulee häilyvä vase. Tänne vähän pois. Hyvä. Kirraa lopussa pitkään. Siitä vaan sisälle. Ja pidät vaan siinä ja siitä aukee. Sitten pitkään oikeeta. Menee yli. Tuolla kirraa lyhyempi. Kirraa paljon. Otava vauhti pois. Liimat vaan koko ajan. Liimat vaan. Meinaa mitään. Ja sitten hanaa. Ja oikee jatkuu samanlainen. Miten? Meillä on kyllä renkaat varmaan kulunut. Tuntuu, että ei oo pito enää perässä. Joo, ei meinaa mitään. Sitten vaan hanaa. Sitten vaan vähän rupeaa kattoo jarrupaikkaa aikaisemmin. Ei tarvi muuta muuttaa. Joo, sitten ja ei voi mennä niin kovaa noihin liippeihin, kun se ei jaksa vetää tielle. Jep. Joo, sitten ei tule enää mitään pitoa. Lähtee oikeeta. Joo, pitkää oikeeta vaan. Hyvä. Ja pitkää vasenta. Lopussa yli ja sit lähtee vasemmalle vielä. Ja sitten oikeeta. Ja tähän pois vähän. Ja sit vasenta, tää sumppaa ja sit lähtee vasen. Mut menee kovaa. Ja sit vasenta taas yli. Ei tarvitse mitään. Hyvä. Risteys. Oikealle 90, nyt on 90. Vauhti pois. Paali ja sit siitä hanaa. Hyvä exitti. Minne? Ja oikealle. Kirra yli. Ja vasenta. Jatkuu samanlaisena sinne vaan. Ja sitten pidät vasen laita lähtee oikealle tuolta päästä. Ja sitten anna mennä vaan, tää menee lopussa oikealle vielä. Ja sitten vasemmalle, ei oo 90. Menee nopeesti tää risteys, sinne vaan, kanaa jo. Ja sitten oikeeta. Samanlaista pitkää. Siitä hanaa ja sitten pidä oikealla, niin saat hyvän eksin tuonne vasempaa. Sinne vaan, hanaa. Ai, kun ei jaksanut kääntää. Ja pitkää oikeeta, yli. 10 kilsaa vielä. Pystytään tähän. Helposti. Ja sitten vasenta. Lopussa yli. Nyt ei kyllä kelle. Nyt pois. Hyvä. Ja hanaa vaan. Ja vasenta. Ei oo 90 risteys. Sinne vaan hanalla. Pidä oikealla ja sit hanaa. Hinnu vaan. Nyt on pahan näköistä settiä. Joo, nyt pois.
Joo, ja nyt on pikkutietä. Nyt hereille, sit on röykkyä ja kaikkea. Jep. Ja vasemmalle. Ja sit lähtee oikealle. Tää kirraa. Hyvä. Viimeinen pikkutie menossa. Sitten vaan lopussa kirraa. Pidät vaan, pidä vaan kirraa nyt kirraa. Hyvä, suoraan yli ja sit oikealle. Pitkä on, pidät vaan, pidä vaan, pidä vaan. Hyvä. Ja sitten pitkää vasenta. Kaasu poissa. Nyppy ja oikee. Joo, ei aiheuta mitään. Nyt jarrulle. Täältä lähtee vasenta. Liukempaa on. Jatkuu pitkänä. Hyvä. Ja sitten oikeeta. Tää on kans vähän tiukempi. Hyvä. Ja sit vasenta. Aukee, anna mennä vaan. Ja nyt tulee oikeeta, en tiedä yhtään. Pidä sisällä, joo. Ja sit pitkää vasenta. Ja sit jarrulle. Hyvä. Ja sit samanlaista oikeeta. Aukee, anna mennä vaan. Ei käy enää. Sitten vasenta. Tää on nopee. Anna mennä vaan, tääkin on nopee. Ja sit oikeeta tähän pois vähän. Ei tiedä yhtään kääntyy. Jep. Ja sit oikeeta, pian oikea laita ainakin. En tiedä yhtään mihin lähtee vasenta. Ladan pilsteinit toimii. Ja sitten vasemmalle. Hyvä. Kunnohan alla vaan tänne näin. Ja nyt oikeeta vähän pois tähän näin. Ei tiedä yhtään. Lyhyt on, jep. Lyhyt on. Hämäävän näköistä settiä. Ja sitten vasemmalle täältä näin. Lopussa menee yli. Ja sitten jatkuu vasenta. Ja sitten oikee. Ja tuolta lähtee oikeeta taas yli. Ei pitäisi olla paha. Ei oo paha. Ja sitten taas vasenta. Ja pitkää oikeeta. Jarrulle tähän. Ja nyt... Ja mikä tilanne nätisti tulee. Ja hanaa vaan. Ja sitten vaan jatka tänne kaasu pois. Ei mennä mitään. Ja oikeeta tähän jarrulle. On tiukempi. Hyvä. Mukavempi ajaa, kun on renkaat on sileet. Jep. Sitten vaan jatkat samalla lailla. Ei mennä mitään. Tänne kaasu pois pitkästi vielä. Täältä vasemmalle. Liima vähän. Levisiköhän auto? Ei levinnyt. Jäähyttäjä vaan. Vasemmalle. Jarru. Pikkusumppu ja oikeeta tiukkaa. Pidä. Pidä. Hyvä. Ja sit hanaa. Jaksan ladaa nyt vielä vähän matkaa. Jaksaa se. Ja sitten vielä pitkää oikeeta. Yli ja sit vasen. Nyt menee vasen yli. Ihan liikaa käs. Jep. Ja sitten taas täältä kääntyy vähän lisää. Ja nyt oikeeta. Ja sit lähtee risteys vasen. Ei oo 90. Sinne vaan. Ja no mennä vaan. Kaasu pois. Sit lähtee oikeeta. Kirraa täältä vähän lopusta. Ei kirraakaan. Ei se mitään, parempi näin päin. Ja sitten jarrulle tähän vähän, ei tiedä yhtään mitä tapahtuu. Ja... Ui vitsi, mikä sumppuyppy, hyvin meni. Pitkää vasenta, heti lähtee oikealle. Ja pitkää oikeata. Jäähytinkin tokeni. Ja sitten taas vasenta ja sitten oikeeta. Lähtee oikeeta yli, anna mennä vaan. Nyt on nopeeta, pitäis olla jouheita. Jossain paikassa, kohta tulee meistä, pakko tulla oikealle tänne. Anna mennä vaan. Tähän vähän pois. Ja oikeeta lähtee, hyvä. Oisko nyt se vasenta? On. Ei oo, lyhyt on. Sit hanaa vaan ja sit lähtee oikeeta yli. Pitäis olla lyhyt, anna mennä vaan. On lyhyt. Ja vasenta. Ja taas oikeeta. Ei oo paha. Hyvin tulee. Ja vasenta. Kääntyy vähän enemmän. Hyvä. Ja oikeeta. Jatkuu pitkänä. Ja sit kaasu poissa vaan. Ja vasenta. En nähnyt tota yhtään. Oikeeta. Ja sit lyhyt vasen. Tiukka on, mut heti samanlaista oikeeta. Anna soittaa vaan. Ja aukee tänne vielä, aukee. Ja sit vasenta yli. Pidä sisällä. Hyvä, pikkusumppu oli ja sit oikeeta. Uhuh. Ja sitten vasenta tuolta yli. Pidä vaan. Hyvä. Sit vaan mennä. Ja sitten taas lähtee vasenta. Tää ei oo niin paha. On paha. On se! My bad. Ja siihen loppu. 33 kilometriä, eikä päästy loppu. Voi perse.